Me leyó una gitana de la borra del café que vuelve del tango. Hei. Mustalainen luki minulle kahviporoista, että tango tulee takaisin. Näillä sanoilla Jorge Pandelucosin runosta alkoi Alejandro Diezin vuonna 2013 valmistunut elokuva Un disparo en la noche, laukausyössä. 2010-luvun alkupuolella tango oli kuitenkin jo vahvasti tulossa takaisin, etsittyään itseään 30 vuotta ja oltuaan kuolemankielissä sitä edeltävät 30 vuotta. Diezin elokuva kertoi merkittävästä levytysprojektista, siitä kuinka orkesta Típica Julián Peralta äänitti 12 eri laulajan kanssa 10 eri säveltäjän tangoja sisältäneen albumin otsikolla Un disparo en la noche. Elokuvasta käy ilmi, kuinka 2000-luvun tango etsi yhä itseään ja etsii vielä tänäkin päivänä. Itse asiassa tango on etsinyt itseään jo reilut 100 vuotta, ja niin kauan kuin se jatkaa etsimistä, se on elävää kulttuuria, joka hengittää omaa aikaansa ja vastaa sen haasteisiin. Tango syntyi toista 100 vuotta sitten Buenos Airesin eteläisten työläiskaupungin osien kulmakuppiloissa ja vuokrakasarmien sisäpihoilla. Se kasvoi siirtolaisten ikävästä, kehittyi, tuli salonkikelpoiseksi, valloitti maailman ja eli kultakauttaan 1930-luvun puolivälistä 1950-luvun alkupuolelle. Kuvaavaa on, että esimerkiksi vuonna 1944 Tanssein eli Milongaan menijöistä kilpaili joka ilta kymmeniä tänäänkin tunnettuja huipputason orkestereita sekä moninkertainen määrä korttelitason yhtyeitä. Vähitellen kuitenkin sosiaalitanssijoiden kiinnostus tangoa kohtaan heikkeli sitä mukaan, kun Pohjois-Amerikasta vyöryi uusi kaupallinen nuorisovilitys nimeltä rock and roll. 1960-luvun taitteessa oltiin siinä tilanteessa, että argentinalaiset levyyhtiöt kuskasivat kaatopaikalle korvaamattoman arvokkaita master-äänitteitään tehdäkseen tilaa uudelle populaarimusiikille. Tangoa tanssia kuunteli enää harventuva ja ikääntyvä joukko, ja tämän myötä tango alettiin mieltää jonkinlaiseksi muinaisjäänteeksi, isovanhempien musiikiksi. Jos uusia tangoäänitteitä tehtiin, ne olivat perinteisiä hittikappaleita, joita ikääntyvät artistit tulkitsivat imelinä viihdesovituksina. Muutamaa loistavaa poikkeusta lukuun ottamatta. Kaikkein vaikein tilanne oli sotilasdiktatuurien aikana, jolloin tango kirjaimellisesti meni maan alle. Juntta ei suvannut, että ihmiset olisivat kokoontuneet hämärässä valaistuksessa tekemään ties mitä, ja niin tangoa tanssittiin salaisissa kellarihuoneissa vähin äänin. Muutama tangoshow sentään piti tangon jossain määrin näkyvillä. Tätä taustaa vasten on helppo ymmärtää, miksi uuden tangomusiikin tekijät mieltävät edustavansa vastakulttuuria. He vastustavat sekä ylikansallista viihdeteollisuutta että vallanpitäjien puuttumista tekemiseensä. Riippumaton, independiente, on keskeinen sana. Kaunista tässä ajattelussa on se, että nämä tekijät tunnustavat velkansa kansalliselle kulttuurille ja tangon perinteelle, vaikkakin haluavat kehittää sitä omilla ehdoillaan. Sivumennä sanottuna tämä selittää myös sen, miksi Astor Piazzolla musiikkia ei hyväksytty Argentiinassa hänen elinaikanaan, eikä oikein nytkään. Hänhän sotki tangoon pohjoisamerikkalaisia vaikutteita eli jatsia. Mutta palataanpa vielä tangon vaiheisiin. Juntan kukistumisesta vuonna 1983 alkoi nimittäin tangon uusi renessanssi, ja samaan aikaan Euroopassa ja Yhdysvalloissa kiertynyt Tango Argentina Show toi tangon taas maailman tietoisuuteen. Tango-opettajista alkoi olla kysyntää, ja uudet tanssimaistot määrittelivät tangon liikekielen sellaisena kuin sitä nykyään opetetaan. Päättäjät ymmärsivät taas tangon arvon, ja perinteistä tangoa alettiin tukea, mutta ennen kaikkea tangosta haluttiin tehdä pysyvä matkailumainos. Buenos Airesiin putkahti lukuisia show-ravintoloita, joissa turistille tarjotaan näyttäviä koreografisia spektaakkeleita. Niillä on hyvin vähän tekemistä sen enempää perinteisen tangon kuin modernin sosiaalitanssinkaan kanssa. Tämän varjossa kuitenkin tuhannet toimijat kehittivät uutta tangokulttuuria, puhtaasti taiteellisista ja sosiaalisista lähtökohdista. 1900-luvun lopun tangomusiikissa turvattiin pääosin vanhaan ja esitettiin uusia sovituksia tutuista kappaleista. Mutta vuosituhannen vaihteen kieppeillä bändit alkoivat esittää omia sävellyksiään, ja näin syntyi se nykytango, jota illan elokuva käsittelee. Millainen sitten on tangon kenttä 2020-luvulla? Tarkoitan lähinnä Buenos Airesia, josta kaikki säteilee. Kahdella sanalla voisi sanoa, että se on monimuotoinen ja elävä. Jos yritämme hahmottaa sitä, miten tangoa luodaan ja kulutetaan aksilla perinteinen moderni, orkesta Típica Julián Peralta ei ehkä ole ihan siellä modernimmassa päässä. Siitä suunnasta löytyy bändejä, jotka ovat esimerkiksi omaksuneet 1900-luvun modernin taidemusiikin rytmiikkaa ja harmonioita. Yhtä äärimmäisyyttä puolestaan edustaa kohta nähtävässä elokuvassakin mainittu orkesta Típica Fernández Fierro,
jota voisi luonnehtia tangon heavy-bändiksi. Myös punk-bändi löytyy. Kun mennään perinteisempään suuntaan, meille aukeaa laaja kenttä, jossa laulajat ja yhtyöt tulkitsevat perinteisiä tangolauluja enemmän tai vähemmän uusina sovituksina. Ja saattaapa mukaan tulla myös jokin uusi laulusävellyskin. Mutta kaikki tämä, mitä olen maininnut, on kuuntelumusiikkia, josta nautitaan konserteissa ja klubeilla. Kun mennään milongoihin, löydetään todelliset konservatiivit. Siellä DJt soittavat tangon kultakauden sävikiekkoäänitteitä, nykyään tosin MP3-kopioina. Ja kun tarjolla on elävää musiikkia, suositut milonga-bändit esittivät perinteisiä tanssikappaleita korkeintaan lievästi sovitettuina. Tähän on syynsä. Tangon tanssiminenhan perustuu improvisointiin, missä vie rakentaa yhteisen tanssin tangon liikekielen osasista eli tietystä valikoimasta askelia. Ja tähän tarvitaan musiikin tukea, selkeää sykettä ja ennakoitavissa olevaa rakennetta, joihin askelsarjat sijoitetaan. Jos musiikki on outoa ja yllättävää, perinteisiä oppia noudattavat tanssijat tuntevat olevansa hukassa. Ilahduttavaa kyllä, monet nykybändit käyvät dialogia tanssijoiden kanssa siitä, millaista 2000-luvun tanssittava tango voisi olla ja järjestävät omia milongojaan, jossa testataan vaihtoehtoisen musiikin toimivuutta. Vielä hieman tämän illan sankareista. Ohjaaja Alejandro Diez on monipuolinen videotuotannon ammattilainen, jolla on selvästikin intohimo uuteen tangomusiikkiin. Hän on ohjannut muun muassa musiikkivideoita useiden nykybändien kanssa. Julian Peralta on ehkä tämän hetken arvostetuin tangosäveltäjä, ja hänen opissaan on käynyt tangomuusikoita jopa Suomesta asti. Tämän illan elokuvassa seurataan siis Un Disparo en la Noche 2 -albumin tekemistä. Haastatellaan taiteilijoita ja puhutaan yleisestikin uudesta tangomusiikista. Mukana on taas 12 laulajaa, osin samoja kuin ykkösalbumilla. Myös Buenos Airesin kaupunkinäkymät ovat koko ajan vahvasti läsnä. Albumi on saatavana kaikista johtavista lataus- ja suoratoistopalveluista. Julian ja hänen bändikaverinsa keski-ikäistyvät hyvää vauhtia, mutta onneksi tangon tulevaisuus ei ole yksin heidän varassaan. Buenos Airesissa toimii useita tangoon keskittyviä musiikkioppilaitoksia ja orkesterikouluja, joissa nuoret muusikot perehtyvät sekä tangon perinteeseen että uuden tangomusiikin ratkaisuihin. Uusi tango ei ehkä ole koko kansan musiikkia sillä tavoin kuin se oli joskus 80 vuotta sitten, mutta sillä on vahva pohja, josta se elää ja hengittää omaa aikaansa. Tangon tulevaisuus näyttää hyvältä. Argentiinalaisen tangomusiikin ystävät ry:n puolesta toivotan teille oikein mielenkiintoista ja inspiroivaa elokuvailtaa. Ai niin, Kuopiossa voi oppia tanssimaan argentiinalaista tangoa. Katso www.tangoalegria.fi. Moi!